Meikä. Vittu, uusiksi. Wow! Meikä on joku Jonne 2016. No mennäänköhän videon pariin? Nähdään pian. Noniin. Ensinnä. Etteköhän te noista jo näe. Miksi täällä pöydällä on purana? Purana 400. Ei meitä kiinnosta. Otetaan taas toi. Moi. Ja moi. Moi. Elikkä mä ajattelin testaa tällaisia Plain Blasters. Tällaisia pitkuloita. Ja mä oon maistanut näitä molempia. Molemmat on ihan jees. Eikä nää nyt sillain oo kirpeitä. Niinku. Ja mä näen nää nyt niinku ensimmäistä kertaa. Kun en mä oikein sopi paljon koulussa. Elikkä maistetaan ensin tätä vesimelonia. Siis vesimeloni on maailman parasta. Tai no, oottakaa hetki. Joo, vesimeloni on ihan hyvä. Elikkä mä halusin tämän irti. Tai no. Tämmönen pitkä. Hyviä. Nää on ihan hyviä. Tällaiset pitkulot. Tosi hyviä. Höpöttää tuo jotain. Joo. Nää on hyviä. Otetaan toinen paketti. Nää on samanlaisia, mutta tää reunta tässä on vaan vihreä. Näissä on tämmönen punainen. Nääkin on hyviä. Ihan jees. Joo. No, ihan hyviä. Joo. Ihan hyviä.
Tää punainen on semmonen, että tää takana, tää näin, tuntuu semmonen siellä niinku, se on vähän kirpeetä, tosi vähän kirpeetä. Mulla tulee vielä joskus tämmönen kunnollinen Flame Blaster haaste. Et siinä on ehkä niinku näitä, anteeksi, tippulattialle. Sitten siinä on niitä Flame Blaster mukeja ja suihku tai niitä suihkujuttuja ja niitä pistetään suuhun tällä. Siinä on se nappi, mistä painetaan. Joo. Kärppä näin. Älä yntäkään. Mutta tässä ei ole niinku mitään pientäkään kirpeystä. Eli jos tää olisi ehkä niinku, ehkä 0/5 ja täys 1/5. Hauska ihana YouTube-video. Okei. Okay. Hyvä. Ottakaa se. Ottakaa se. Ja sitten. Mimmi, saaks YouTube-videoa? Haluatko? Okei. Okay. Ei nyt. Ostakaa ihmeessä Flame Blastereita. Nää on hyviä. Ehkä tämä vesimeloni on hyvä, parempaa niinku, tai niinku mun mielestä. Nyt joo, tämmönen pikku video. Moikkeis moi! Oho. No. Mut joo, moikkeis moi!